No, moro taas. Taas tämmönen pikku kotiniksikonsti. Joku kyrpä pölli autosta katalysaattorin. Ja jos saisin kiinni, niin antaisin selkää, mutta kun siitä saa itse tuomio. Mutta mulla oli tämmönen yksi vanha rellun katalysaattori, minkä olisin ottanut talteen. Niin tästä nyt rakennetaan katti tuohon, ja tää on niin kuin Honda Civic, mihin se laitetaan. Ja tää osa, se oli tää nasta, siinä on M18 puolentoista nousulla oleva kierre, se oli tänne ylöspäin, se katkaistiin, tää hitsataan ekana kiinni. Sitten mulla on tossa noita pikku kaiken näköisiä holkinpätkiä, noi laipat mä otin irti tosta päästä. Ja niistä tehdään sovitepalat ja istutaan se tonne pohjaan kiinni takas. Ja sit käydään hakee yleismalliin tommonen lambda-anturi, kun vitun kyrvät vei senkin, niin saadaan toi paska kunto, ettei auto jää taas pihaan seisomaan, niin katsotaan siitä. Ton näköistä jälkeen ne kyrvät teki, että vittu kun tietäis ketään, niin saatana vetäisin kuonoa varmasti, mutta olisi noista romuautoista vienyt, mutta piti tästä käyttöautosta viedä, mutta siinä on päät, noit vähän oijotaan ja tuohon lyödään semmonen sovitepala niistä, että se menee tuohon päälle ja istuu päittään melkein, niin se kantaa se sovitepala ja se on helpompi hitsaa tuohon putkeen täällä alla. Ja siinä on piuhan päät, siinä on väri, 2 mustaa, vihreä ja valkoinen. Ja siihen haetaan se yleismalli ja siinä on eri väriset ja mä näytän kohta kuvan siitä, mutta tuossa on toinen pää, niin eiköhän tästä selvitä tästäkin hommasta, mutta turhaa työtä ja rahanmenoa. Siinä, jos saatte kuvasta selvää, niin on noin tiedot, mitkä värit menee mihinkin, niin siitä voisit katsoa sen, niin osaa yhdistää se yleismallisen oikein. No niin, siinä on nyt se tukiholkki paikallaan, tai toi putki. Siinä on ne piuhat vieressä, ja tää putki liikkuu tälleen, tuohon tehdään sovitepala vaan, mikä käy tuohon väliin, että saadaan putki kasaan. Ja sit kun saadaan noin kaikki tehtyä, niin sit meidän täytyy lähteä sinne helvetin motonettiin etsiä sitä saatanan anturi. Toi on nyt hepissä vasta. Tuohon tehtiin tommonen tukiholkki, että me saatiin kummankin putken päälle se. Ja nyt se otetaan sen verran, se ei ole kiinni vielä tuo etupuoli mistään. Niin se ottaa irti, että saadaan hitsattua toi saumat kiinni tosta. Ja sit vedetään, putsataan vähän tosta saumasta, mikä on tuossa maajohdon vieressä. Tuo perkele, kun ei sormet riitä. Tää sauma hitsataan sit sen jälkeen ja kiinni. Sitten se on niinku se valmis, se pää. Sitten tohon tehdään se sovitepala, niin kuin äsken sanoin. Ja se on putki on sitten siinä, niin nyt saatiin se katalysaattori aika hyvin tuohon keskelle. En tiedä näkyykö perkele, kun tolleen, niin se ei ota kiinni minnekään, se pääsee vähän heiluun ja se on just ton niinku tulipellin tai tuon suojapellin kohdilla, että aika hyvin se nyt menee sinne, mutta aina harmittaa nämä saatanan turhat työt, kun joku vitu kyrvät touhuu tommosia. Niin kuin sanoin, jos saisi antaa luvallisesti selkään, niin antaisin saatana oikein remmin kanssa. Tuo sauma hitsattuna lankakoneella vedin kylmästi kiinni vaan ja kannattaa ne virrat sopii tai etsiä tosta. Tossa toi sauma ei ole, on se pitää kyllä, mutta tossa on niinku parempaa se, mitä näkyy. Ja tolleen, nyt se on kiinni. Sitten putsataan putkia ja hitsataan se siihen kiinni, tää paska. No niin, nyt näyttää jo mukavalta. Toi sauma kiinni. Lamptan toi kierre on putsattu, varmistettu, että se on ok. Ja sitten täältä toi sauma kiinni. Ja se on siinä. Ja ton näköinen vätys siitä tuli. Tää on tämmönen pikakorjaus. Onneksi oli noit mutkia ja putken osia, niin sai sovitettua sen. Ja ei se nyt, se on aika hyvin keskellä. Ei paljon niin kuin näytä alaspäin eikä mitään. Et ottaisi mihinkään kiinni. Ja ihan yllättävän hyvä. Tän saa reunaa, sitten kun saa hitsattua nämä kiinni olevat paikat, sitä mä vähän vasarankaan taun alas, että saa mukavemmin hitsattua. Ja muistakaa aina kun autoa hitsaatte, jos hitsaatte pohjaa, ottakaa tulivahti tai semmonen, että kurkkikaa väli sinne ja suihkepullo on aika hyvä. Tai tommonen joku ruutta, missä on vettä, että saa niinku vähän ruuttaa, jos meinaa syttyä ja akunnapa irti. Niin ette polta sähköjä ja sitten ette polta autoa ja ette polta paikkaa, mistä teette. Niin se on, ja kattokaa, se on nyt suht hyvin auton pohjan mukaan ja ton syvemmällistä ei saa, enkä aio muuta sille tehdä. Noin saumat hitsaan kiinni, lähden hakemaan sen lamptan tuolta motonetista ja sen, mikä siinä kuvassa oli alkuun se
tai piuhojen järjestys, niin sen järjestyksen mukaan mennään, että mustat on niin kuin tässä Hondassa, tämä on joku, onko tämä 02 vai 3 Civic, niin se oli se vihreä, oli se signaali, se valkoinen oli maa ja mustat oli lämmitys ja se on siinä ja sitten testataan ja katsotaan sammuuko tuo moottorin vikavalo, jos se sammuu, niin sitten on onnistunut korjaus ja saa kolli taas käyttöauton itselleen, että pääsee liikkumaan, tämä on halpaa ajelua tällä ja tässäkin on vähän laskettu myrkkyä pohjaa, täytyisi vielä jotain öljyä varmaan laskea sinne, niin tämä pysyisi muutaman vuoden vielä elossa, niin sitten kun isännät pääsee töihin ja alkaa tienaa itse, niin tämä auto on maksanut alkujaan, ei monia satasia ole maksuksi tämä 500, mutta on tähän nyt vähän uhrattu aikaa ja pikkusen rahaa, ei hirveitä summia, mutta silleen, että 200–500 € saa tämmöistä autosta ihan käyttöpelin pariksi vuodeksi ja jos se 1 000 € on se pääoma ja sitten kun sen pari vuotta on ajanut, niin ottaa tuon vitun katalysaattori irti ja vie sen erikseen tai myy ja siitä saa sen 100–200 € vähintään ja muun auton pistää romuksi, ajaa romuttamon pihaa sen, niin ne maksaa niistä jotain aina, mutta nämä autopurkaamon, älkää viekö, soittakaa ihan kunnon metallipurkaamon, miltä saatte nämä rekisteristepoistolaput, niin saatte vielä vaivan palkkaa vähäsen ja niin en voi muuta sanoa kuin, että työnilo kaikille ja yritystä on ainakin ollut ja toivotaan, että jatkossa menisi taas paremmin, mutta tämä oli semmoinen pikku vitutuksen aiheuttama työmaa ja tästäkin selvittiin ja selvitään ehkä jatkossakin ja se on kaikille moikka, palataan astialle.